Ollaan lähdössä Koukunmaalle Lahteen. Tää pelaa Gran Turismoa tässä. Mistä näyä sit? Se heijastuu kun niin paljon. Kyllä siitä jotain näkyy. No eikä näy. Näkyykö? Siellä näkyy meidän kamerakin. Näettekö te? Se on aivan ihana vaaleanpunainen. Okei. Sano jotain. Puhuta jotain matkasta. Novikovinaiset. Niin Novikovinaiset vitu hyvän näköisiä oli saatana. Vittu. Jos on nahkahausus tulevasti. Niin just jumalauta sinne. Vitu aamurussia perkele. Olisin käynyt heti kimppu. Paulo Nopre. Se jumalauta niitä ligistoli siellä niin näikkäs. Se vanha äijä. Ja Portugal mini. Niin. Se justi. Näytä mun. Naama on paras. Vää? Tässä on meidän uusi kamera, jos haluaa. Kanonin Full HD katsotaan. Mä oon lautaa. Kuule hieno vähjä. Tästä tuli haita. Se tekee meidän paperit valmiiksi. Laitetaan sitä valmiiksi.